Jumalan rauha, the peace of God, joka käy yli kaiken ihmisymmärryksen, which passeth all human understanding, olkoon tänäpänä meidän kanssamme. be with you all now. Erikoisesti haluan tuoda terveisiä sieltä Suomesta. Especially I desire to bring greetings from Finland. Monet kristityt lähettivät siellä terveisiä. Many Christians from there sent greetings. Ja erikoisesti 2 veljiä soittivat ja lähettivät terveisiä. And particularly 2 brethren called and they sent their greetings. Timo Orre ja Esko Leinonen. Timo Orre and Esko Leinonen. Ja monet muut. And many others. Mutta tänäpänä me olemme kokoontuneet niiden terveiden ääreen. But now we have gathered before those greetings, joita meidän on syytä käydä rukouksessa taivaallisen sydämellä. where we have reason to draw near to the heavenly heart, Että hän olisi meille puhumassa. that he would be speaking to us, Niin kuin hän sanoo. as he says, Ja hän kehoittaa. and he exhorts. Anokaa, niin teille annetaan. Ask and ye shall receive. Ja siinä rukouksessa käymme lukemaan sanaa, And in that prayer we will begin to read of the joka word, tällä kertaa on kirjoitettu 2. Timoteuskirjan 4. luvun alusta. which for this time is written in the 4th chapter of the 2nd Timothy, the beginning of the chapter. Ja sanat kuuluu Jeesuksen The nimeen. words are heard in Jesus' name. Niin minä siis todistan Jumalan ja Herran Jeesuksen Kristuksen edessään, joka on tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, hänen ilmestyksessänsä ja valtakunnassansa. Saarnaa sanaa, pidä päällä sekä hyvällä että sopimattomalla ajalla. Rankaise, nuhtele, neuvo, kaikella siveydellä ja opetuksella. Sillä aika tulee, jona ei he voi terveydestä oppia kärsiä, vaan oma himojensa jälkeen kokoavat itsellensä opettajat, että heidän korvansa syyhyvät, ja kääntävät korvansa pois totuudesta ja turhiin juttuihin poikkeavat. Mutta valvo sinä kaikissa, kärsi ja kestä vaivoissa, tee evankeliumin saarnaajan työ ja toimita virkasi täydellisesti. Sillä minä jo uhrataan ja minun pääsemi aika on lähestynyt. Minä olen hyvän kilvoituksen kilvoitellut, juoksun päättänyt, uskon pitänyt. Tästä edes on minulle tallelle pantu vanhurskauden kruunu, jonka Herra vanhurskas tuomari sinä päivänä minulle antaa, mutta ei ainoastaan minulle, vaan myös kaikille, jotka he ilmestystä rakastavat. Ahkeroitse, että pian minun tyköni tulet. Sillä Deemas antoi minun ylön ja halasi tätä maailmaa ja meni Tessalonikaan. Kreeket, Galatia ja Tiitus Dalmatiaan. Aamen. I charge thee therefore before God and the Lord Jesus Christ, who shall judge the quick and the dead as his appearing and his kingdom. Preach the word, be instant in season, out of season, reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lusts shall they heap to themselves teachers having itching ears. And they shall turn away their ears from the truth, and shall be turned unto fables. But watch thou in all things, endure afflictions, do the work of an evangelist, make full proof of thy ministry. For I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept the faith. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love his appearing. Do thy diligence to come shortly unto me, for Demas hath forsaken me, having loved this present world, and is departed unto Thessalonica, Crescens to Galatia, and Titus unto Dalmatia. Amen. Me muistamme Raamatusta tämän apostoli Paavalin. We remember from the scriptures this apostle Paul. Me muistamme, kuinka hän oli Stefanusta silloin Stefanuksesta kivittämässä. We recall how he was there to stone Stephen Eli niitä vaatteita vartiomassa. and was watching his clothes. Mutta me muistamme myös, kuinka hän oli hyvin innostunut niitä kristittyjä vainoamaan. But we recall also how he was so ambitious in persecuting the Christians. Hän halusi heitä vankeuteen heittää. He desired to cast them into prison. Mutta matkalla Ramaskon kaupunkiin But on the journey to the city of Damascus, häntä kohtaa kirkas valo ja hän kaatuu maahan. he is encountered by a
bright light, and he falls to the ground. Ja saa kuulla sanat hebrean kielellä. And he was able to hear in the Hebrew language. Saul, Saul, miksi vainoat minua? Saul, Saul, why persecutest thou me? Työlästä sinun on potkia tutkainta vastaan. It is hard for thee to kick against the pricks. Niin silloin hän kysyy, kuka sinä olet. Then he asked that, who art thou, Lord? Minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. I am Jesus whom thou persecutest. Ja niin hän tuli sokeaksi. And so he was blinded. Ja hänet vietiin Ramaskon kaupunkiin. And he was led into the city of Damascus. Ja me muistamme, kuinka siellä oli eräs opetuslapsi. And we recall how there was a certain disciple. Ja kuinka tuo sai määräyksen Ananias silloin. And how Ananias then received an order. Ja kehoituksen Jumalalta mennä katsomaan Saulus Tarsolaista. And an exhortation from God to go and see Saul of Tarsus. Katso, hän rukoilee. And before behold he prayeth. Mutta silloin hän estelee, että kuinka paljon pahaa minä olen kuullut sitä miehestä. But he made excuses that how much evil he has heard of this man. Ja nytkin hän on valtakirja papilla panna kaikki tämän tien kulkijat vankeuteen. And even now he has authority from the chief priest to take to prison as many. Mutta Jumala sanoo hänelle, But God says unto him, mene, sillä hän on valittua se kantamaan minun nimeäni. Go, for he is a chosen vessel to carry my name. Kuningasten pakana ja israelasten eteen. Before the kings and Gentiles and for the children of Israel. Tässä on tärkeä opetus meille kaikille. There is an important teaching here for all of us. Että jos meille tuo kehoitus mennä jonkun tyköön. That when there is an exhortation to go to someone. Jotta emme viivyttelisi silloin, kun on sielun hädästä kysymys. That we would not tarry when there is a question concerning the anguish of a soul. Ja tässä muistuu väkisin mieleen omasta kotikylästä eräs tapaus. And by force there comes to my mind a certain incident which happened in my own community. Siellä eräässä talossa, jossa ei ollut elävästä kristillisyydestä mitään ymmärrystä. And there was a certain household where there was no understanding of living Christianity. Siellä tytär oli sairastunut vakavasti. Their daughter had become seriously ill. Niin silloin he lähtivät hakemaan siihen seurakunnan pappia. So they began to seek for the pastor of the community. Mutta kun se oli jo iltayö, niin pappi sanoi, minä tuun huomenna. But because it was late in the evening already, the preacher said, I will come tomorrow. Mutta silloin, kun nämä hätä oli käynyt suureksi. But when this anguish had become very great. Niin siinä lähettyi eräs kristitty vaimo. There was a certain Christian lady that drew near. Ne hakivat hänen tykönsä tämän. And they got her there. Ja niin hän synni hädässä olevalle saarnas synnit anteeksi. And so she preached to this one that was troubled with her sins, the sins forgiven. Jeesuksen nimessä ja veressä. In Jesus' name and blood. Ja niin ei kauan aikaa mennyt. And not much time passed. Kun tuo tytär kuoli poikes. When this girl died. Eikä se olisi hyötyä ollut sitä pappia hakijaa. And it would not have played to get this preacher. Koska hän oli itse epäuskoinen. Being that he himself was in unbelief. Ja Jeesus sanoo. And Jesus says. Ei sokia voi sokiaa taluttaa. The blind is not able to lead the blind. Molemmat kuoppaan lankeaa. And both will fall into the ditch. Mutta niin kuin muistamme tämän Paavalin, kun hänen tykönsä meni Ananias. But as we recall this Paul, when Ananias drew near to him. Hän laskee molemmat kätensä hänen päällensä ja sanoo. He lays both of his hands upon him and he says. Se veljeni Saul. The brother Saul. Se Herra, joka kohtasi sinut tiellä. That Lord who met thee on the way. Lähetti minut, että sais näkösi jälleen. Has sent me that thou mightest receive thy sight. Ja täytettäisiin pyhällä hengellä. And would be filled with the Holy Spirit. Näin se täytyy tapahtua tänäkin päivänä uusi syntyminen. So it has to happen, this new birth even today. Sille ihmiselle, joka on joutunut epäuskon tilaan. That person who has gone into a condition of unbelief. Mutta meidän ajallamme tahtoo olla myös kysymys siitä. But in our time it seems that there is also a question about this. Ja kysytään jopa kristittyjen keskuudessa. And it is even asked in the midst of Christians. Niin kuin eräs saarnaaja oli kysynyt puhujan kokousta paikkakunnallansa. As a certain preacher had asked in a preacher's meeting in this community. Että koska lapsuuden kristitty on uudesti syntynyt. That when is a childhood Christian newly born. Ja tästä on paljon epäselvyyttä. And there is much misinformation about this. Ja suuri vaara, ettei lapsuuden kristittyä lykätä pimihän maailmaan. And that great danger that a childhood Christian is now left in a dark world.
Emme voi lähteä ulos Raamatusta, kun on näin tärkeästä asiasta kysymys kuin ihmisen sielun autuudesta. We cannot go outside of the Bible when the question is concerning the salvation of a human soul. Mehän jokainen tiedämme, että lapsi syntyy tänne Jumalan lapsena. We all understand that a child is born here as a child of God. Jeesuksen Kristuksen pyhittämänä. Sanctified by the Lord Jesus. Sillä mehän olemme kaikki synnissä syntyneet ja synnissä sinneet. But we have all been conceived and born in sin. Mutta niin kuin jo profeetta Jeremian kautta sanotaan. But as it is said through the prophet Jeremiah. Ennen kuin minä äidistä synnyin. Before I was born. Sinä minut pyhitit ja sinä minut lunastit. And thou sanctified me and thou redeemed me. Ja niinhän me olimme halunneet ne pienet lapset aina viedä pyhälle kasteelle. And so we have decided to bring the little children to holy baptism. Ja jos jollekin on käynyt niin. And it has happened for someone in such a way. Niin kuin se on ikävä kyllä monasti käynyt. As it is sad that it has happened often. Meistä tuntuu liian monasti. Meistä tuntuu, että liian monasti. To us it seems that too often. Tuo lapsi on kuollut pienenä. This child has died as an infant. Jopa ennen pyhää kastetta. Possibly before holy baptism. Ja siellä saattaa epäilykset käydä. And it's possible that doubts will come forth. Koska meidän aikana me ainakin tuntuu sen kaltaista opetusta meidän maassamme olevan. Because at least in our time, in our land, there appears to be such teaching. Joka on pirun oppia. Which is the doctrine of the devil. Että uusi syntyminen voi lapsikasteessa tapahtua. That new birth can happen in child baptism. Mutta kun se lapsi on Jumalan lapsi pienenä. Because this child as an infant is a child of God. Ja jos hän ei ole maailmaan mennyt ja uskoa kieltänyt. And if he has not gone into the world and denied the faith. Mutta on yrittänyt omista synneistä tehdä parannusta. But has endeavored to repent of his own sins. Niin hän on säilynyt Jumalan lapsena. So he has been preserved as a child of God. Näin myös vanhat saarnaajat tässä kristityssä ymmärsivät. So did the elder preachers in this Christianity understand. Mutta se ei ole heidän ymmärryksensä. But it is not their understanding. Mutta se on Kristuksen oppi. But it is the doctrine of Christ. Ja sitä varten Jeesus Kristus tuli maailmaan. And for that reason Jesus Christ came hän tuli into the world. syntisiä pelastamaan. He came to save the sinners. Ja vapahtamaan. And to save them. Ja sen tähden tänäkin perustaa lapsuuden kristittyjä. And for that reason the children the childhood Christians. Ja ne on monta kertaa kiusattuna ja vaivattuna siitä. They are oftentimes troubled and anguished over this. Jotta kuinkahan minun mahtaa olla. That how might it be with me? Sielullinen käy ympäri kiljua jalopeuran tavoin. The enemy, the soul, goes about as a roaring lion. Ja se tahtoo tuoda esille sitä. And he wants to introduce this. Oletko sinä niin tunnet itsesi niin heikoksi ja mihinkään kykenemättömäksi? You can see you as so weak and so incapable. Ja saattaapa se niinkin kylmiä tuntemisia tuoda. And so it can bring such cold feelings. Että se tahtoo tulla kiusaamaan, ettei sinä taida mikään Jumalan lapsi ollakaan. And it can come and tempt you and say that you are possibly no child of God. Et sinä ole mitään kokenutkaan. You have not experienced anything either. Monasti kylmältä ja kuivalta paikalta vain yrittää uskoa. But oftentimes from a cold and dry place you try to believe. Ja kun katseloo sydämessä, niin tuntuu, että ei uskoa taida siellä ollakaan. And when you look in your own heart, you think that maybe there isn't any faith at all there. Ja silloin katsee sitä todistuksen kihlapanttia. And then you can look at that testimony of the betrothal of that which by which you have been betrothed. Puhun omasta kokemuksesta. I speak from my own experience. Mutta ei tarvitse mennä sen enemmäksi kuin tähän päivään. But we don't need not go any farther than to this day. Tuolla matkalla tullessani ajattelin. There and the journey as we were coming, I was thinking. Niin raskaista epäilyksissä. In very heavy doubts. Ajattelin, että onkohan minä uskovainen ollenkaan. Was wondering if I was even a believer at all. Onko minä joku ulkokullattu vain tässä muiden mukana ja joukossa? Am I just some hypocrite going along with the rest of them? Tällaisia epäilyksiä on ollut viimeksi tänäkin päivänä. Such doubts there have lately been even today. Vaikka on saanut tuntia Jumalan rakkautta ja sen hyvyyttä. Even though I have experienced the love of God and His goodness. Ja jopa tuo henki on todistanut minun henkeni kanssa. And where that spirit has testified with my spirit. Että olemme Jumalan lapsia. That we are the children of God. Ja sen tähden minä sanoisin teille lapset ja nuoret. And for that reason I would say to you children and youngsters. Älkää koskaan lähteä tästä lapsuuden uskosta. Do not ever leave from this childhood faith.
Mutta ahkeroikaa aina sitä. but endeavor always to this. Niin kuin tuo Pauli Rantala oli tavannut sanoa. This Paul Rantala used to say, Ettei hän sen kummempaa kristillisyyttä ymmärrä. that he does not understand any Christianity any different, Mutta että isän ja lapsen väli pysyy puhtaana. but that the situation between the child and the father remain clear Jeesuksen veren kautta. through the blood of Jesus. Ja kun ihminen tänäkin päivänä And when a person even today ja kaikkina päivinä saa armosta uskoa. and every day is allowed to believe through grace, Tuntui miltä tuntui ja näytti miltä näytti. and let it feel as it might feel and appear as it might appear. Tälläkin hetkellä saa uskoa jokainen pieni lapsikin. Even at this moment, even every little child can believe Tämän Herran Jeesuksen Kristuksen työn perusteella. on the basis of this work of the Lord Jesus, Että hän on Jumalan lapsi. and that he is a child of God Sulasta armosta. out of pure grace. Ja saa jokainen uskoa tuntui miltä tuntui. And everyone can believe, may it feel as it may. Kaltaisinansa kaikki synnit anteeksi. As you are, all your sins forgiven. Herran Jeesuksen nimessä ja In veressä. the name of the blood of the Lord Jesus Christ. Ja saa olla turvattuna. And can be of good cheer. Ja Jeesuksen veri haavoissa. And in the wounds of bloody wounds of Jesus. Mutta tämän kirjeen Paavali kirjoitti Timoteukselle. But this letter Paul wrote unto Timothy, Ja niille kristityille, jotka silloin elivät. and to those Christians who are living at that time. Mutta ne eivät enää tarvitse tätä kirjettä. But they do not need this letter anymore. Mutta niin kuin Paavali kirjoittaa toisessa paikassa. But as Paul writes in a different place, Kaikki mikä ennen on kirjoitettu. that all that which has been written aforetime, Se on meille opiksi kirjoitettu. it has been written for our learning, Että meillä kärsivällisyyden ja raamatun lohdutuksen kautta toivo olisi. that we through the patience of the scriptures might have comfort. Ja eikö meillä ole iankaikkisen elämän toivo ja kaipaus? And do we not have the hope of everlasting life and that longing? Ja se voi Jumalan lapsesta nuoresta erikoisesti näyttää siltä, And it may seem for a young child of God especially as such, että jos sinä elät vielä 50-70 vuotta, that if you would live yet to 50 or 70 years, että voitko sinä päivyä Jumalan lapsena that would you be able to remain as a child of God tänä maailmanlopun viimeinä pahana aikana. in the evil times of this last times before the end of the world. Mutta meidän matkamme on kuule niin lyhyt. But your journey is so short. Se saattaa olla silmän räpäys ja loppuu nuorekin matka siihen. Even a youngster's journey may end in the twinkling of an eye. Ja silloin Jumalan lapsi saa lentää taivaaseen. And then the child of God can fly to heaven. Ei se ole silloin kaukana, And then it is not far, vaan se on niin lähellä. but it is so near. Ei se taivas ole siellä pilvitaivasten takana, And that heaven is not there behind the clouds. mutta kun on Jumalan lapsi, But when you are a child of God, hän on Jumalan ja Kristuksen kanssa perillinen, niin kuin apostoli sanoo. that he is an heir of God and an heir with Christ. Paavali oli päättämässä näitä päiviänsä Paul was ending his days täällä maitten here päällä. upon this earth. Ja hän niin kuin jäähyväiskirjettä kirjoitti Timoteukselle. And he's writing as a farewell letter to Timothy. Se oli rakas työkumppani tuo nuori Timoteus Paavalille. He was a dear fellow laborer unto Paul, this Timothy. Ja kuinka siellä Paavali muistelee, että kuinka Timoteuksen äiti ja isoäitikin oli samassa uskossa ollut. And how Paul reminds him how Timothy's mother had also been in the same faith. Kyllä se on tärkeää tänäkin päivänä, It is important even today että nuoret ja vanhat siinä samassa uskossa kilvoittelee. that the young and the old, that they strive in the same faith. Mutta kun me luemme tätä kappaletta, But when we read this portion, me huomaamme, että Paavalin sydämellä oli eräs asia. but we notice that there was a certain matter on Paul's heart Kun hän kirjoittaa Timoteukselle, when he's writing to niin Timothy, hän sanoo, että me emme ole saaneet pelkuruuden henkeä, that we have not received the spirit of fear, voiman ja rakkauden but we have hengen. received the power of the spirit of love and of power. Paavali pelkäsi, että kun hänestä aika jättää, Paul was afraid that when the time will leave from him, että jos ei tuo nuori Timoteus uskallakaan enää kokonaista sanaa saarnata, that if this young Timothy would not dare to preach the whole word, että hän rupeaa ikään kuin syntiä rupeaa peittämään, that if he would begin to as if try to cover sin, eikä enää uskalla sitä esille tuoda. and does not dare to present it anymore, Sen ajan synti, joka silloin oli. the sin that was of that time. Mutta me luemme tässä. But we read here, Niin minä siis todistan Jumalan ja Herran Jeesuksen Kristuksen edessä, joka on tulee tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, hän ilmestyksessänsä ja valtakunnassansa.
I charge thee therefore before God and the Lord Jesus Christ, who shall judge the quick and the dead at his appearing and his kingdom. Paavali otti todistajat oikein. Paul took witnesses also. Tuon taivaan Jumalan ja Herran Jeesuksen Kristuksen todistajiksi. He drew God and the Lord Jesus Christ to be his witnesses. Eikö ne ole samat todistajat meilläkin? Do we not have the same witnesses? Se on tämä pyhä Raamattu, joka meillä on hyvä todistaja tänäkin päivänä. We have this Holy Bible, which is a good witness even this. Ja hän sanoo, että tuo on tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. And he says that he will come to judge the quick and dead. Kerran tämä maailma loppuu. At one time this world will end. Ja pyhä Raamattu näyttää se aika ei ole kaukana. And the Holy Scriptures show that that time is not far away. Sodoma ja Gomoran synnit on tänä päivänä luvallisia. The sins of Sodom and Gomorrah are permissible today. Noan aika näyttää olevan tänä päivänä. The time of Noah appears to be today. Ja niin kuin apostoli kirjoittaa, And as the apostle writes, niin hän murheella kirjoittaa muistaakseni Efeson seurakunnalle, Niin, ei kun Tessalonikan seurakunnalle. he writes with sorrow to the congregation at Thessalonica, Ja hän sanoo, että moniaat luopuvat uskosta, and said that many shall depart from the faith, noudattavat villitsivien henkiä riivaajan oppia, and they will follow after devils of doctrine. valhepuhujan ulkokullaisuudestaan, But they speak in their hypocrisy, joiden omatunto on poltin rauralla merkitty. whose consciences have been seared with a hot iron. Se on niin vakava asia, It is such a sobering matter. jotta tässä on kysymys, että kristityt luopuvat elävästä uskosta. When the Christians depart from the living faith, Siis sydämen kristillisyydestä, that they depart from the heartfelt faith or synnin Christianity, ja sen synnin luvallisuuden takia. because of the permissibility of sin. Että jää sellainen farisealainen kuori ja oppi päähän. That only the shell of the Pharisee is left in the head. Mutta Herran henki on sydämestä poistunut, But the Spirit of the Lord has departed from the heart, niin kuin kuningas Saulilta poistuu. as it happened with Saul, King Saul. Ja häneltä otettiin pois kuninkuus. And his kingship was taken away. On ikävää tänäkin päivänä, It is sad even this day. jos meille käy samoin kuin Saulille. It would happen in the same way as it happened with Saul. Siellä Pietari sen selittää ja sanoo, Where Peter explains it and he says, noita Jumalan lapsia, kun korkeaa arvoa ne kantavat sisällänsä. to these children of God who carry such a great worth within themselves. Vaikka maailmassa niitä pidetään tyhminä ihmisinä, Even though they would be considered as stupid people in the world. mutta ne on kumminkin Jumalan silmissä maailman korkeinta säätyä. But yet they are of the greatest royalty in this world. Sillä te olette valittu suku ja kuninkaallinen And pappeus, because you are a chosen nation and a kingly priesthood. pyhä heimo ja omaisuuden kansa, And you are a particular people julistamaan sen jaloja tekoja, joka teidät pimeydestä ihmeelliseen valkeuteen kutsunut to on. proclaim his name who has called you out of darkness into his marvelous light. Kerran tuomitaan kaikki ihmiset. And one day all men will be judged. Ja tämä 6 miljardia ihmistä mahtuu kahteen joukkoon. And these 6 billion people can fit into two groups. Toiset oikealle ja toiset vasemmalle puolelle. One to the right and the others to the left. Ja jos täällä ei ole armon ajassa, And if it hasn't happened here already in the time of grace, epäuskoinen ihminen käynyt sille tuomiolle, that when an unbeliever goes to that judgment, josta Pietari sanoo, of which Peter says, tuomio pitää Jumalan huoneesta and alkamaan. the judgment must begin at the house of God. Ja minkä kaltainen tuomio on tänäkin päivänä vielä Jumalan huoneessa? And what kind of a judgment is there yet tonight in the house of God? Siellä on tuo syntein anteeksi antamuksen armotuomio. There is that judgment of the forgiveness of sins through grace. Mutta hän sanoo, että eläviä ja kuolleita tulee tuomitsemaan. But he says that he will come to judge the quick and dead. Kun Kristus saapuu pilvissä kaikkein pyhän enkeleen And when kanssa, Christ appears in the clouds with all his holy saints, niin silloin temmataan ensin ne, jotka Kristuksessa kuolleet ovat. then they first shall be taken who have died in Christ. Ja sitten ne kristityt, jotka täällä elävät. And then the Christians who are living here. Ja se saattaa niin läheltä ja niin kuin se menee. And it can happen so closely. Kaksi on samalla vuoteella, toinen otetaan ja toinen jätetään. Two can be in one bed, one shall be taken and the other left. Kaksi on pellolla, toinen otetaan ja toinen jätetään. And two could be in the field and one shall be taken and the other left. Ja ne nousevat Herraa tuuliin ja pilviin ja aina Herran kanssa ovat. And they will rise into the winds and the air, the clouds, and will forever be with the Lord. Ja silloin tänne jää kaikki epäuskoiset ihmiset parkumaan. And then all the unbelieving persons will be left here lamenting. He huutavat vuorille ja kukkulle, langetkaa meidän They päällemme. will cry unto the mountains and the cliffs that they should fall upon them. Herran suuri vihanpäivä on tullut. The great day of the wrath of the Lord has come.
Tuo suuri ja peljättävää. That great and fearful one. Ja ei enää voi asioita muuttaa. And things cannot be changed Ja kun anymore. pikkuisen Jumala raottaisi näitä asioita, That if God would crack open these matters a little bit for us, niin varmasti meille tulisi mieleen se Autulaitisen sana. certainly Autolytus word would come to our mind. Että kyllä nämä maalliset asiat jotensakin menevät. That these earthly matters, they will be done somehow. Kunhan me poloiset vain autuaksi tulisimme. But that if we poor wretches would only become saved. Saarnaa sanaa, pidä päällä sekä hyvällä että sopimattomalla ajalla. Rankaisen nuhtelen neuvo kaikilla siveydellä ja opetuksella. Preach the word, be instant in season, out of season, reprove, rebuke, exhort with all suffering and doctrine. All long suffering and doctrine. Paavali kehotti Timoteosta saarnaamaan Jumalan sanaa. Paul exhorted Timothy to preach the word of God. Ja pitämään päällä sekä sopivalla että sopimattomalla ajalla. And to be instant in season or out of season. Se tuntuu monta kertaa. It seems oftentimes Että se olisi aina oikein puhua Jumalan sanaa. that it should always be the right thing to preach the word of God. Jo niin kuin Mooseksen Raamattu kehoittaa. And as it is in the scriptures of Moses exhorted, Että siitä puhuisi aamulla ylös noustessa. that we speak of it as we rise in the morning, Päivällä tietä käydessä. and as we walk along the way during the day, Illalla maatepannassa. and in the evening as we retire. Mutta kuinka se tuntuu niin sopimattomalta puhua Jumalan sanaa? But why does it seem to be so out of season to speak the word of God? Sitä monasti aivan hävettää epäuskoisten ihmisten kesken. And we are actually ashamed sometimes in the midst of unbelievers. Ja mun täytyy sanoa, mun jää suu kiinni siellä. And I have to say that my mouth remains closed there. Ja kyllä se on monasti niin vaikea. And oftentimes it is so difficult, Erikoisesti silloin, kun tulee seuroihin epäuskoisia ihmisiä. especially when there comes unbelieving people into our company. Ja jos ne on tuttuja ja vielä arvostettuja. No? Tuttuja ja arvostettuja. Especially if there are familiar ones and those that are highly regarded. Niin silloin on tosi vaikea puhua parannuksesta. It is truly difficult to speak of repentance, Vaikka Kristuksen käsky kuuluu. even though the command of Jesus is heard. Pitää sanota parannusta ja syntein anteeksi antamusta. We are to preach repentance and the forgiveness of sins. Silloin siinä sydämestänsä huutaa Jumalan puoleen. And then from our hearts we cry unto God, Rakas taivaallinen Isä, dear Heavenly Father, sinulla jolla on kaikki valta ja voima taivaassa ja maan päällä. He who has all power in heaven and on earth, Pane minun suuhuni oikeita sanoja, place in my mouth the correct words, että minä voin ihmismuotoon katsomatta tuoda esille sen, minkä hän suuhuni panee. that I could speak that without respect of persons which He puts in my mouth. Sillä jos me ihmisille mieliksi pyydämme olla, For if we desire to please men, emme enää ole Kristuksen we palvelijoita. are no longer the servants of Christ. Ja me teemme silloin suurta työtä seurakunnassa. And then we do such great work in the congregation. Jos me tämän Jumalan sanan kokonaisena esille kannamme. If we bring forth this word in its entirety, the word of God. Mutta jos emme uskallakaan kokonaista sanaa julistaa, But if we are afraid to bring the entire word, niin me hajotamme seurakunnan. and then we will scatter the congregation. Sen tähden Paavali neuvoo, And for that reason, Paul instructs että tältä paikalla tulisi aina puhua sen, minkä Jumala suuhun panee. that we would speak all that always what God puts in the mouth. Muuten loukkaapuu puhujan omatunto. Otherwise, the speaker's conscience is going to get hurt. Ja varmasti meillä on kaikilla sitä kokemusta. And certainly we must all have that experience. Kuinka vaikea tuo nimellinen synti on panna pois. How difficult it is to put away a sin, a named sin. Ja olen yrittänyt sitä yleisestä saarnasta uskoa anteeksi. And I've attempted to believe it from the general proclamation, it forgiven. Mutta ei tuo nimellinen synti ole lähtenyt siinäkään pois. But that this nameless sin has not disappeared even there. Se on niin kuin roska silmässä, joka hakraa kaiken aikaa. It has dirt in the eye which hinders us. Tarkoitan nimellinen synti. I am talking about the nameless. Esimerkiksi valheen synti, For example, the sin of lying, johon olen myös heikkoudesta joutunut. into which we in our weaknesses we have fallen. Mutta sillä se lähti pois, But by that it was left. kun sen tunnusti sen kaltaisen, kun se on tullut. When it had been confessed in the way it had Ja come, sai vielä kuulla tuon verisen evankeliumin, and could yet hear that bloody gospel, että saa synnit uskoa kaikki anteeksi. that you can believe all your sins forgiven. Jeesuksen nimessä ja In veressä. Jesus' name and blood. Sillä aika tulee, jona ei he voi terveydestä oppia kärsiä, vaan oman himoisen jälkeen kokoavat itsellensä opettajat, että heidän korvansa syyhyvät.
For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lusts shall they heap to themselves teachers having itching ears. Ja tässähän edellisessä jakeessa vielä sanoo. And in this other verse it says yet, Mitä tulee puhua? what we are to speak. Hän sanoo, että tulisi puhua niin kuin rangaistuksen, neuvon ja nuhteen sanoja. It says here that we are to speak, to reprove, rebuke, exhort, Kaikella siveydellä. with all long suffering. Siis rakkauden hengellä. That is in a spirit of love. Mutta ei se ole niin helppoa. But it is not so easy. Se on tosi vaikea. It truly is difficult Lihalle ja verelle. for flesh and blood. Neuvoa ihmisiä. To instruct people Ja rangaistakin vielä. and to reprove them. Mitä tulee neuvoa tänä päivänä? What are we to instruct them in today? Minä en tiedä, miten täällä Amerikassa on. I don't know how it is here in America. Mutta Suomessa täytyy ikävällä sanoa, But in Finland, it's sad to say että siellä synnin luvallisuus tunkeutuu kristillisyyteen. that permissibility of sin, it is finding its way into Christianity. Ja niitä pitäisi neuvoa silloin, And they should be instructed then että mitä meidän tulisi karttaa tänä päivänä. that what we are to be guarding against today. Ja voi sanoa niin kuin eräs sanoi, And it could be said, as a certain one said, että meidän maassamme tuntuu olevan monella sellainen ymmärrys, it appears that in our land there is such an understanding että me hankimme niin monta lasta kuin meille nyt oman mielen mukaan sopii. that we will try to have as many children as according to our own minds we decide. Ja saattaapa uskoa tunnustaa ja keskustella näin. And even in the midst of those who are confessing faith, they might say Minkä kaltaista ehkäisyvälinettä teillä käytetään? that what kind of birth control is to be used. Nämä ei ole mitään mukavia asioita puhua. These are not very pleasant things to talk about. Mutta emmekö voi katsoa, mitä Raamattu sanoo. But we have to look what the Scripture says. Siellä kun Noa oli vedenpaisumisen jälkeen, There, when Noah, after the flood, Jumala puhutteli Noaa. God spoke to Noah, Ja tänä päivänä puhuttelee meitä. and today He speaks to us. Olkaa hedelmälliset, lisääntykää, täyttäkää maa. Be fruitful and multiply and replenish the earth. Ja murheella täytyy myös sanoa, And with sorrow we have to say että se on uskovien keskuudessa sellaisiakin tapahtunut. that in the midst of the believers even such things have happened. Että siellä erotaan avioliitosta. That they are divorced from marriage. Sitten löydetään uusi mies. Then a new man is found. Ja uskovainen pappi vihkii ne kristillisen avioliittoon. And a believing preacher, he performs the marriage for them. Ja eikö Jeesus sanonut? Did not Jesus say, Joka eronneen näin hän tekee huorin. he that marries the divorced one committeth adultery. Joka mieheltä hyötyn näin hän huoraksi kutsutaan. That who is rejected by man is called a prostitute. Ja kun näitä asioita tuodaan tänä päivänä esille, And now when such things are brought forth, sen saa tuntea niin kuin Johannes Kastaja ajoi. we can see that it is as it was in the time of John the Baptist. Se pitäisi panna pois ja torniin. They should be put away into prison. Ja sellaista puhetta pitäisi meidän aikanamme kuulua. And such speech should be heard in our time. Että näitä neuvoja luhteen sanoja ei saisi enää olla. That we should not have any words of instruction and exhortation. Että pitää puhua hyvästä Jumalasta ja kauniista taivaasta. That we have to speak of a good God and a beautiful heaven. Ja se on varmasti hyvä Jumala. And He certainly is a good God. Ja taivas on kaunis. And heaven is beautiful. Mutta jos me emme nyt synnin nuhretta enää kuule, But for if we do not hear the rebuke of sin, me joudumme helvetin tielle. we will get on the road to hell. Ja meillä ei enää sydämessä ole uskoa eikä pyhää henkeä. And in our hearts there is not faith or the Holy Spirit. Siinä saattaa käydä kuin Sarreen seurakunnan saarnaaja. It can happen as it happened to the preacher of the congregation of Sardis. Ei hänellä ollut väärä oppi, ei se Raamattu sanoo. Hänellä ei ollut väärä oppi. He did not have the wrong doctrine. Mutta hän joutui Jeesuksen edessä kuulemaan kovat sanat. But he, before Jesus, had to hear hard words. Sinulla on nimi, että elät, mutta olet kuollut. You have a name that thou livest but art dead. Hän saattoi esiintyä hyvinkin hurskaana kristittynä. He could introduce himself as a very holy Christian.
Mutta me huomaamme, että hän on ollut enää elävää uskoa. But we notice that he did not have a living faith anymore. Onko tuo kristillisyys niin vaikeaa, että sinä eksyy? Is this Christianity so difficult that one gets lost in it? Ei ole, sanoo profeetta. It is not, says the prophet. Että sillä tiellä ei eksy hullukaan. That on that way even a fool shall not err. Mutta niin kuin ennen vanhat saarnasivat. But as the old elders used to preach, ettei Jumala kyllä hylkää. That God does not forsake. Kaikki näiden vikojen takia. Over all kinds of faults. Eikä hän hylkää sen kaltaista lastaa. And he will not forsake such a child. Joka Jumalan hengelle osoittaa kuuliaisuutta. Who shows obedience unto the Spirit of God. Ja lähtee tekemään omista synneistä parannusta. And he begins to repent of his own sins. Niin silloin hän säilyy Jumalan lapsena. And then he is preserved as a child of ja God. taivaan perillisenä. And an heir of heaven. Mutta he kokoavat itsellensä opettajia. But they gather teachers unto themselves. Omien himojensa jälkeen. According to their own lusts. Apostoli sanoo, että sellainen aika tulee. The apostle says that such a time will come. Minä ymmärrän, että tänä päivänä on se aika. I understand that it is that time now. Kristitytkin haluaisi kuulla sellaista miellyttävää puhetta. Christians would also like to hear such pleasant speech. Olisi kauniita korulauseita ja päästä sepitettyjä puheita. That there would be such good, beautiful statements coming out of the head of man. Että olisi niin kuin joku ulkonainen hedelmän kuori. That there would be as some outward shell of some fruit. Sellaista hurskasta jumalisuutta. Such holy godliness. Mutta se olisi aivan tyhjää, kun siellä kuoressa ei ole mitään. No, but it would be entirely empty because there's nothing inside of that shell. Ja jos meidän sydämestä on Herran henki lähtenyt. If the Spirit of the Lord has left our hearts. Tottelemattomuuden kautta. Through disobedience. Niin meidän aikanamme näkyy niitä merkkiä. So in our time those signs are appearing. Ja niin kuin vanha Raattamaa sanoo. And as old Raattamaa said. Että ei henki lähde, jolle sitäkin merkkiä jätä. The Spirit does not live without leaving some kind of a mark. Ja eikö ole ikäviä merkkiä silloin kristittyjen keskuudessa? And are there some sad marks in the midst of Christianity? Jos tulee niin tärkeäksi ja rakkaaksi tuo televisio. If this television becomes to be so important and so dear. Että ei oikein ehdi seuroihinkaan lähtemään. That one wouldn't even desire to go to the services. Vai onko nuo urheilukilpailut pyhänä niin tärkeitä, pitää lähteä sinne urheilemaan kilpailemaan? Are those competitive sports so important on Sunday that you have to go there? Eikö olisi tärkeämpää kokoontua Jumalan sanan ympärille? It would not be more important to gather around the Word of God. Sitä pikkuisilla lueskella ja tutkiskella kotoon. And to study and look at it there also at home. Mutta se on huono merkki, jos jää Jumalan sanan kuulosta poikes. But it is a bad sign if we are left out from the hearing of the Word of ja God. rupeaa ajattelemaan monasti sitä niin. And oftentimes would begin to think in this way. Turha sinne on mennä. It's no use to go there. Ja erikoisesti voi joku ruveta ajattelemaan niin. And especially someone may begin to think in that way. Jos omalla paikkakunnalla on samat puhujat aina, niin kuin pitää ollakin. That if in our own home community there's always the same speakers as it must be. Kyllä minä olen noita tarpeeksi jo kuullut. That I have heard them already now. Eihän ne paljon mitään ymmärräkään. And they don't even understand very much. Aina vain samoja asioita ne jauhaa mennen tulleen. That they are always talking about the same things coming and going. Synnistä ja armosta ne vain puhuu. That they only speak of sin and grace. Uskomiseensa se jää. It is going to be left in believing anyway. Mutta apostoli meitä neuvoo. But the apostle teaches us. Älkää jättäkö omaa seurakunnan kokousta. That forsake not the assembling of yourselves together. Vaan kehoittakaa toinen toistanne. But exhorting one another. Sitä enempi mitä näette tuon päivän lähestyvän. The more so as ye see the day approaching. Ja kääntävät korvansa pois totuudesta ja turhiin juttuihin poikkeavat. And they shall turn away their ears from the truth and shall be turned unto fables. Se tarkoittaa seuratilaisuudessa puhua turhia juttuja. It says that not to speak of fables at the services. Mutta täytyy murheella sanoa. But with sorrow we have to say. Että meidän ajallamme paljon turhan jutun puhujia. But that there are many in our time that are speaking fables. Pietari neuvoo, mitä meidän tältä paikalta olisi puhua. Peter instructs what we are to speak from this place. Jos joku puhuu, that if someone speaks,
Hän puhukoon niin kuin Jumalan sanoja. May he speak as the oracles of God. Mutta jos puheet eivät ole Jumalan sanan kanssa yhtä pitäväiset, But if the speech is not in conformity with the word of God, ne on jotakin omia mielipiteitä tai järjen päätelmiä, or if there are some opinions or some decisions of the intellect, silloin ne on taruja. then they are fables. Sen tähden olisi hyvin tärkeää ja välttämätöntä, For that reason, it would be very important and imperative että meillä olisi huokaus taivaan Isän sydämelle. that we would have a sight to the heart of the Heavenly Father, Että hän tuon puhujapoloisen sydämelle paisi niitä sanoja, that he would, for that poor speaker, would give those words, jotka taivaan Isän sydämeltä tulisi. which would come from the heart of the Heavenly Father. Ja hän vilpittömästi sanoisi sen, And he would bring that out without hypocrisy. mitä Jumala kullakin hetkellä kirkastaa. What God at each moment would reveal. Ja joskus se antaa enempiä, joskus hyvin vähän. And sometimes he gives more and sometimes very little. Mutta hän on sen hyväksi nähnyt. But he has seen it good. Ja meidän täytyy sanoa siihen apostolin tavoin. And we have to say, according to the apostle, Tyydy minun armooni. that be satisfied with my grace. Minun armossa on sinulle kyllin. For my grace is sufficient unto thee. Mutta valvo sinä kaikessa, kärsi ja kestä vaivoissa. Tee evankeliumin saarnaajan työ, toimita virkasi täydellisesti. But watch thou in all things, endure afflictions, do the work of an evangelist, make full proof of thy ministry. Me huomaamme, että Paavali kehottaa valvomaan Timoteusta. We notice that Paul exhorts Timothy to watch. Eikö Paavali keho tänä päivänä meitäkin valvomaan? Does not Paul exhort us also to watch? Ja siellähän Jeesus kehotti tulemisensa edellä. And there Jesus exhorted before his coming. Sen, minkä minä sanon valvokaa. That which I say unto you, I say watch. Ja mikä on oikea valvomisen paikka? And what is the correct place of watching? Eikö se ole oikea valvomisen paikka silloin? Is it not the true place of watching then? Kun on ahkeron puhtaalla omalla tunnolla kilvoitella. When we are endeavoring to maintain a clean conscience. Ja yksinkertainen siinä puhtaassa omassa tunnossa haluaa pysyä. And in a simple and clean conscience desiring to remain. Ja uskoo päivittäin ja hetkittäin. And to believe daily and momentarily. Omat syntinsä anteeksi. Our own sins forgiven. Sillä minä jo uhrataan ja minun pääseni aika lähestyy. Minä olen hyvän kilvoituksen kilvoitellut, juoksun päättänyt, uskon pitänyt. For I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept the faith. Paavali tiesi, että nyt hänen päivänsä päättyy. Paul knew that the end of his days had arrived. Hänen aikansa on nyt loppunut täällä maan päällä. His time had ended here upon this earth. Olemmeko me tavanneet sellaisia ihmisiä, Have we met such people jotka ovat myös päättämässä päiviä täällä? who are ending their days here, Ja tapaamme heitä viimeisen kerran. and that we are meeting them for the last time? Ja niin minä vähän epäilen, And so I do doubt että meidänkin kanssa monen voi olla niin, that even in our midst many are in such. että voimme nähdä toisemme viimeisen kerran tänä päivänä. Se tuli mulle vähän väärin tuo sanonut. Ei se mitään. But I do believe that it is that way that we have met many that for the last time we met. Ja muistuu mieleen. And it comes to my mind Silloin, kun minäkin näin isäni viimeisen kerran. when I saw my father the last time, Ja silloin, kun lähdin armeijaan. and when I left for the army. Oli justiin saanut parannuksen armon. I had just received the grace of repentance. Ja kun viimeisen kerran häntä hyvästelimme. And as for the last time we bade farewell. Ei ne neuvot niin mutkikkaat olleet. No, it was not so complicated. Mutta noin niin hyvät neuvot muistan ne tänäkin päivänä. And there were such good instructions that I remember them even today. Ja haluaisin antaa itselleni ja myös kaikille teille. And that I would desire to give them for myself and to you also. Hän kehoitti pysymään uskomassa. He exhorted to remain in faith. Ja eikö se ole kaikista tärkein tänäkin päivänä? And is it not the most important even today? Että me olemme uskomassa, minä päivänä meidän lähtö tuleekin. And that we are believing whenever our time of departure might come. Ja minä olen hyvän kilvoitunut juoksun päätänyt uskon pitänyt. I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept the faith.
Näyttää niin kuin Paavali kerskuisi tuosta uskostansa. It appears as if Paul would be boasting about his faith. Hän sanoo, hän on hyvän kilvoituksen He kilvoitettu. says, I have fought a good fight. Hänhän oli ennen sitä valittanut. He had been lamenting about it Se before. on minussa eikä minun lihassani mitään hyvää ole. That in me, that is in my flesh, there dwelleth no good thing. Laki on hengellinen, mutta minä lihallinen. The law is spiritual, but I am carnal. Myyty synnin alle. Sold under sin. Me huomaamme, kun hän oli itse läpi turmeltunut. You notice that he was completely corrupted through. Hän tunsi jäsenissä nämä synnin vaikutukset niin voimakkaana. He felt the inclinations of sin in his members very Mutta nyt strong. hän sanoi, että hän on hyvän kilvoituksen But now kilvoitellut. he said that I have fought a good fight. Eikö Paavalin silmissä näkynyt se, Did not be seen in Paul's eyes. että vaikka hän on itse läpi turmeltunut, That even though he is corrupted through and through, hänen kilvoitus on hyvä, his fight has been good. kun hän on uskon pitänyt. When he has kept the faith. Hän on edes vastaaja Herra Jeesus Kristus, He has an advocate, the Lord Jesus Christ, joka on hänen ainoa autuuden syy. which is his only reason for his salvation. Sen tähden hän sanoi, että hän on hyvän kilvoituksen For kilvoitellut. that reason he says that I have fought a good fight. Ja hän muistaa, kuinka hän kirjoittaa roomalaiskirjan 8. luvun alussa. And we remember how he wrote in the beginning of the 8th chapter to the Romans. Niin ei ole mitään kadotustuomiota niistä, There is therefore no condemnation to those jotka Jeesuksessa Kristuksessa ovat. who are in Christ Jesus. Ei ole tänäkäänpänä mitään mahdollisuutta And he could see no other possibility sellaisilla ihmisillä joutua kadotukseen, for such a person to go into condemnation. joka uskoo Herran Jeesuksen Kristuksen päälle raamattujen Who is jälkeen. believe upon the Lord Jesus Christ according to the Ja Scriptures. silloin hän voi kerskata itsestänsä. And then he can boast about himself. Mutta Jeesuksesta Kristuksesta. Not of himself, but of Jesus Christ. Ja siitä Paavali halusi kirkastaa. And of that Paul desired to Kun hän reveal. kirjoittaa korintolaisille, niin hän sanoo, When he writes to the Corinthians, he says että tullessaan teidän tykönne, that as he came to them, en halunnut tuntea muuta kuin Jeesuksen Kristuksen he desired to know only Christ Jesus ja senkin ristiin and naulitun. him crucified. Ja kun hän näki tämän Jeesuksen Kristuksen vanhuskauden puvun, And when he saw the righteousness of the robe of righteousness of että Christ se on Jesus, hänellekin valmistettu, that it has been prepared for him also. niin me huomaamme, hän saattoi kerskata, se on Jeesus Kristuksen autuuden syy. And so he could boast that Christ Jesus is the reason for his Niin salvation. saamme mekin kerskata. So we also can boast Jeesus on meidän autuuden syy yksistänsä. that Jesus is our salvation alone. Ei meillä kellään ole yhtään mitään Jumalalle vietävänä eikä No, osoitettavana. none of us have anything to bring unto God or point to. Ja sillä perusteella me voimme sanoa, And on the basis of that we can say että me olemme tälläkin hetkellä taivaskelpoisia. that we are acceptable unto heaven even at this moment. Koska hän sanoo, hän on uskon pitänyt. When he says that I have kept the faith. Ei se meitä mitään auta. And nothing else helps us. Jos sanotaan, että me olisimme 6-70 vuotta vaikka uskomassa ollut. Not even if we would have been in faith for 60-70 years. Ja sitten meille kävisi niin kuin Pietari, että hän kierti uskonsa pappilan kartanoilla. That it would happen as it happened with Peter, that he denied the faith in the courts of the high priest. Eikä niin kuin Lootin emällä, että hän muuttui suolapatsaaksi. Or as if to Lot's wife, that he was turned into a pillar of salt. Ei kuljekaan kuolemaansa saakka tätä uskon tietä. That Kuolemaan saakka uskon tietä kulje. that we need to walk even unto to death along this way of faith. Niin me emme pääse perille. If we do not follow that, we will not Mutta arrive at the destination. Mutta Paavali oli uskon pitänyt. But Paul had kept the faith. Sen tähden onkin se tärkeä, niin kuin ennen vanhat saarnasivat, And for that reason it is important, as the elders used to preach, että kun on saanut synnit anteeksi ja rauhan Jumalan kanssa, that when I received forgiveness of sins and peace with God, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, through our Lord Jesus Christ, jonka kautta meillä on lunastus, through whom we have redemption, nimittäin synteen anteeksi antamuksen armonsa rikkauden jälkeen. namely the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Ja arvostahan me olemme pelastuneet uskon kautta. And by grace are we saved through faith.
Ei itse kautta. and not of ourselves. Jumalan lahja se on. It is the gift of God. Että tältä paikalta ei ole vara lähteä oikealle eikä vasemmalle. And from this place we do not have permission to go to either to the right or to the left. Sillä joka luulee seisovansa katsoko, ettei hän lankea. For he that thinks that he is standing, let him watch that he will not fall. Tästä ero minulle tallelle pantu vanhurskauden kruunu, jonka Herra vanhurskas tuomari sinä päivänä minulle antaa, mutta ei ainoastaan minulle, vaan myös kaikille, jotka hänen ilmestymistänsä rakastavat. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love his appearing. Nyt Paavali katseli sitä. Now people was beholding this. Kun pyöväli tulee ja katkaisee hänen päänsä. When the executor comes and cuts off his head. Varmasti Paavali ajatteli niin. Certainly Paul must have thought in this way. Jotta sinä pyöväli murhamet et tiedä, mitä sinä minulle teet. That you executor, you don't know what you will do to me. Sinä vapaut tästä synnin kahleista minut. You will release me from these shackles of sin. Sillä hän oli ennen kirjoittanut. For he had written aforetime. Kun Kristus on mulle elämä. For Christ is life unto me. Niin kuolema on myös voitto. Then death is victory. Ja niinhän se on meidänkin keskuudesta moni siirtynyt. And so it has been that many from our midst have moved away also. Sen vanhurskauden kruunun omistajaksi. To be the possessor of the crown of righteousness. Mutta ei Paavali sitä itselleen vain omistanut. But Paul did not possess that only for himself. Mutta kaikille, jotka alietun uskon loppuun saakka pitää. But to all those who will hold the faith even to the end. Heidän päähän painetaan vanhurskauden seppele. The scepter of righteousness will be pressed upon their head. Tuon kruunun, jonka Herra Jeesus Kristus on meille valmistanut. This crown that the Lord Jesus Christ has prepared for us. Silloin kun hän ristinpuun päällä meidän tähtemme kärsii. When he was suffering upon the tree. Silloin kun hän ristinpuun päällä huutaa, se on täytetty. When he upon the cross cried that it is finished. Silloin hän antaa henkensä siellä meidän tähtemme. And there he gives his life in behalf of us. Ja siellä hänet haurataan. And there he is buried. Hän nousee kolmantena päivänä ylös Raamattujen jälkeen. He is raised again on the third day according to the scriptures. Ja hän ilmestyy jo opetuslasten And he keskuuteen. appears in the midst of the disciples. Ja hän julistaa sillä silloin ja tänäkin päivänä hän haluaa julistaa samaa sanaa. And he declared there, and he desires to declare that same thing today here. Hän puhalsi heidän päällensä ja sanoi, He breathed upon them and he said, ottakaa pyhä henki, receive ye the Holy Ghost. joidenka synnit te anteeksi annatte. And whosoever sins you remit, Niille on anteeksi annettu. and they shall be remitted. Mutta joille te ne pidätätte, And whose sins you retain, niille ne on pidätetty. they are retained. Ja niin tänäkin päivänä, And so even today, jos täällä joku matkamies tuntee sitä, if some traveler would feel this, onko se varmaa, että minulla on tuo kruunu taivaassa? is it true that I have this in heaven? Tahtooko epäilys niin monasti saavuttaa? Do doubts so often overtake? Tuntuuko he siltä, että suu on niin kuin teipattu kiinni kerjäämään? Does it seem that the mouth is as if taped shut to beg? Myös te lapsukaiset, Even you youngsters. uskokaa tälläkin hetkellä. Believe even at this moment. Tämä sana ei ihmisen sanana, This word not as the word of man, mutta niin kuin Jumalan but sanana. as the word of God. Ja se totisesti on Jumalan And sana, it truly is the word of God. että te saatte tänäkin päivänä ja tälläkin And hetkellä that you can even today at this very moment uskoa rohkaistulla sydämellä. believe with a encouraging heart. Kaikki synnit anteeksi. All your sins forgiven. Herran Jeesuksen nimessä ja veressä. In the name and blood of the Lord Jesus Christ. Ja olla turvattuna. And be of good cheer. Hän siirtää meistä niin kauas meidän syntimme, He removes our sins so far from us, kun itä lännestä on. as the east is from the west. Ja opottaa ne meren And syvyyteen. he drowns them in the depths of the sea. Ahkeroitte, että pian minun tyköni tulisit. Sillä Reemas antoi minun ylön ja halasi tätä maailmaa. Do thy diligence to come shortly unto me, for Demas hath forsaken me, having loved this present world. Me huomaamme, että oli myös toinen työkumppani Paavalilla. We noticed that Paul also had another co-worker. Tuollainen nuori Deemas-veli, There was this young brother Demas, joka Paavalin kanssa teki evankeliumin työtä yhtenä miehenä. who did the work of an evangelist as one. Mutta oli käynyt niin ikävästi Deemaalle, But it had happened so sorrowful for Demas että hän antoi ylen Paavalin. that he forsook Paul.
hylkäsi tuon saman uskon, joka oli Paavalilla ja hällä. Forsook that same faith that Paul had and he had. Ja hän meni niin kuin historiat ovat kertoneet. And he went as the historians have related. Kauppamiesten mukana. He went along with the merchantmen. Onko tänä päivänä paljon hengellisiä kauppamiehiä, Are there many spiritual merchantmen now in our day? joka tahtoo nuoria puhujia, nuoria vetää puoleensa? Who desire to call young speakers unto themselves, Houkutella ja viekoitella pois elävästä uskosta. enticing and deceiving them away from living faith. Mutta jos ajattelemme vielä tätä asiaa, But as we decide these matters, onko täällä tänä päivänä myös sellaisia veljiä ja sisaria, are there also such brothers and sisters here today joka ehkä murheella huokaa sitä? who possibly with sorrow are sighing over this? Minun lihalliset veljeni ja sisari tai lapseni, My fleshly brothers and sisters or children, niitä on vielä tuo Reemaan veljenä, that they are those brothers of Demas. epäuskon tilassa. They are in that condition of unbelief. Niin varmasti se tuntuu niin sydäntä raastavan monta kertaa. So oftentimes it seems to prick our hearts often. Ja se tuntuu niin heikoksi ja kelvottomaksi rukoilijaksi. And one feels himself to be so weak and such an incapable one for praying. Mutta huokauskin huutona Jumalan korviin menee. But even the sighs, they go as cries unto the ears of the Ja meidän heikot rukoukset ovat tuolla Isän edessä. and our weak prayers, they are there before God. Siinä kultaisessa In maljassa. that golden vial. Ja me muistamme vielä. And we are reminded yet. Meillä on tuo esirukoilija Herra Jeesus Kristus, Now we have this advocate, the Lord Jesus Christ, joka rukoilee meidän who puolestamme. prays in our behalf. Ja niin minä myös pyytäisin, And so I would also request. että rakkaat matkaystävät, kun nyt tänä päivänä erkanemme, And dear wayfaring friends, as we depart, että jos tekin muistaisitte joskus ruokaista meidän puolestaan. that if you would remember also to sigh in behalf of us sometime. Meidän lastemme ja minunkin puolesta. In behalf of our children and also for me. Ja myös sitä vähän pyytäisin, And that I would desire to ask. että kun meidän paikkakunnalla on niin pieni uskovan joukko, That being there's such a small flock of believers in our community, että Jumala herättäisi ihmisille synnin tunnon ja armon tarpeen. that God would awaken the knowledge of sin and a need for grace, Että he nöyrtyisivät parannukseen that they would come to repentance ja uskomaan evankeliumin. and to come believing the gospel, Ja että me yhdessä kerran saisimme that one day together we would be able siinä Isän siunattuna olla oikealla kädellä. there to be on the right hand as the blessed of the Father. Ja niin tänäkin armon päivänä, And so even in this day of grace, kun on näinkin monta täällä mukana. when there are this many here along with us, Ja kun Paavali kirjoittaa, niin hän sanoo, as Paul writes, he says että evankeliumi on Jumalan voima. that the gospel is the power of God, Ja siitä on aina saanut uutta voimaa. and we have always received new strength from it. Ja niin kuin minä tänäkin päivänä tämän kaltaisiin epäilyksiin joutunut, And even as today I have fallen into such great doubts, jotta onko minä Jumalan lapsi ollenkaan. that am I even a child of God? Ja sen tähden tahtoisin kysyä, And for that reason I would desire to ask, saisiko näin kelvoton vielä uskoa syntinsä could anteeksi? such a rich one yet believe his sins forgiven? Jeesuksen nimessä ja verestä saa uskoa sen kaltaisena kaikkia. Kellä on sellainen Jumala, Who has such a God kuin meidän Jumala, as our God, joka kaikki synnit anteeksi antaa, who forgives all sins? jolle me tänäkin armon päivänä And so we have even this day of grace. annamme kiitoksen, ylistyksen ja kunnian. We give thanks, praise, and honor Jeesuksen nimeen. in Aamen. Jesus' name. Amen.